Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ei ole yhtään hyvä. Nyt on keskiviikkoilta. Siis tuo on jo aamun lukema, vaan tuo illan lukema. 19.15 on kello. Olen joutunut palaamaan kotua takaisin työmaalle, kun minun nämä säkäpäivät alkoi surkiasti. Eli säkäpäivät on nyt käynnissä, mutta jouduin tulla uudestaan tänne, koska mikään kuomistani videoista ei suostunut siirtymään tietokoneelle. Joku vikakortin ja tämän kameran välissä oli, eikä tästä pystynyt siirtämään tietoja koneelle, eikä pystynyt yhdistämään joholla suoraan koneelle, mikä ei toiminut. Ja nyt minä olen resetoinut tämän masinan uudestaan ja tulin tekemään säkäpäivävideon, eli puutukkurin säkäpäivät on käynnistynyt nyt tänään 27.9. ja jatkuu 8.10. tämä ralli. Ja nyt on semmoinen homma, että myymälässä olevat tuotteet, näillä lähdetään niinku tekemään sitä tappiota. Ja nyt lähdetään niinku oikeastikin, meillä on pistetty kaikki Timkon hitsauslaitteet, työkalusarjat, boosterit, kaasuhitsaussarjat, kaasulämmittimet, erilaiset piezot, dieselpumput, tuossa oli työkaluvaunut, tuossa oli plasmaleikkurit, ICTC-hitsit, sitten se, no tuolla on 20-millinen plasmaleikkuri, sitä onkin lisää, niitä on 6 kappaletta, yksi kappale on nämä 35-millistä. Sitten on nämä Hiliputin sarjat ja setit, Siniaalto-inverterit, kaikki Arctic Auto lämmittimet ja nämä haarautussarjat, opetuspolokimet. Yksittäisiä juttuja on täällä sitten ajastin kello puoleen hintaa, 11.90 ollut 6 eurolla nuo T-pumppuja. Näitä on muutama 3 kappaletta, vilikkuja, majakkaa, aurinkolataus. Toiminen tai saa latattua muutenkin USPilla lisävirta pankki, mittanauhaa, lamppua, paineletkukelat, vinssit, uppopumput, aggregaatit, apukäynnistimet, raskaan kaluston apukäynnistimet, isommat aggregaatit, pienemmät aggregaatit, infrapunalämmittimet, kaikki nämä Timko niin semmoisen aivan järkyttävän polkuhintaan, nämä mitä myymälässä on. Nyt kannattaa katsoa verkkokaupasta. Minä väitän, että nämä ei meillä tule mitenkään niin kuin toistumaan nämä hommat, kun normaali katteet kaupan käynnissä pyörii pikkusen alle 10 isoissa, 25%. Jossakin pikkuhilipuissa saattaa olla enempi, mutta niistä ei euroja oikein kerry. Niin nämä on veetty niin, että nämä on joko monet sisäänostohinnoilla, esimerkiksi aggregaatti, siellä jää kokonainen euro meille tonnin kaupasta. Tämä ei ole mitään selittelyä, tämä on faktaa. Te näette, kun vertaatte Googlesta noita hintoja, miten ne menee. Sitten siinä on loppuerää näitä 164 rammaa neliöpainolle nämä kestopeitteet. Ne on loppuerää, ne oli eka 20%, sitten 30% ja nyt loput 40%. Koko ajan on kuitenkin vielä ihan hyvästi. Sitten on tämä tuplarenkaalla, eli vierekkäiset renkaat, tämmöinen iso lehtikärry tai vaikka mitä. Minä pistin siihen 6 kappaletta 30 kilon betonisäkkejä tuossa viikonloppuna ja testasin, ajelin sillä, kun piti siirrellä niitä. Erittäin hyvin pysty työntämään semmoista satsia. 160 litraa niin kuin tuntuu. Silläpä on hyvä siirtää lehtiä. Vuutukkurin lapitelineet, lapisäkit. Robotalta on hyviä tarjouksia tulossa. Mittanauha yli 100 euron ostokset tehenneille. No, tämä on 8 metrin mitta, mutta mulla on 8 metrin mitta itsellä. Te ette tarvitse 8 metrin mittanauhaa, kun mulla on niin unelmat niin kaukana, että on 8 metrin päässä. Mutta teillä varmasti alle 5 metrin päässä, niin riittää 5 metrin mittanauha. Näitä niin kauan kuin näitä on. Jaetaan yli 100 euroa ostoksen tehneelle. Ja siellä voi
unelmoja myös näistä Timkoista, kun nämä akuthan käy sitten ristiin rastiin, eli tota, sepä onkin hyvä juttu sitten, Timko-akut ja Robota-akut käy ja Makitan akut sitten keskenään. Robota-edustaja kävi, se täydentuu, tuo hylly, siihen tulee vaikka mitä. Sitten siellä on yksittäisiä työvaatteita, Timko, tuolla keltaista oranssia, talvityöhousua. Sitten siellä on muutakin toppahousua poistohintaan. Ei pidä unohtaa näitä ekko-sahoja, mitä on nyt uudet satsit, näitä hommattu tätä peliä varten. SX muun muassa, 501 SX oli 41 euroa nyt halvempi kuin seuraavaksi parhaalla. Ja SXH jopa 200 euroa halvempi kuin jollain toisella. Ja tuota... Tosiaan tarkoitus on, niin kuin tässä myymälässä olevia tuotteita, paukuttaa. Sieltä löytyy vielä halakomakoneita, metrihalakomakonetta löytyy tuolta varastosta ja jotain muuta juttua sitten. Osa tuotteista menee kylmän viiliästi alle ostohinnan, kun me halutaan poistaa ne varastosta. Ne saattaa olla joku ollut sen verran pitempään, niin tuota poistetaan päiviltä ne. Ja tosiaan jouduin tulla tänne nyt aloittajaiset tekemään. Tämä oli varmaan kolmas vai neljäs video tälle päivää. Huomasin jo päivällä, että kaikki ei toimi, mutta en saanut pelaamaan. Ja kun ei ollut tuo kone, millä käsittelee näitä, niin mukana, niin en voinut testata niitä keskenäänkään sitten. Ja siellä on jopa, kuulkaa, puutukkurin näitä rankoja lippiksiä, niin koko seurakunnalle voittaa ostaa 10 lippistä, kun ostaa, niin 10 kappale. On 100 paukkuun, niin joka jätkälle tämmöinen lippis päähän. Hakhuussin latuhöylää, niin kuin voittaa hiihellä omaa tekemiä meidän latuja sitten, kun tuommoisen höylää meidän laitatta. Siellä on lista avaimia. Mä en nyt käännä tätä kameraa tuonne. Ne hinnat on niin kovia, että siellä raivostuu puoli Suomia kauppiasta. Ja ymmärrän, kun ne jää sitten keikkumaan ja näkymään nämä videot tuonne. Niin nämä tarjoukset on niin kauan kuin on. Siellä on ultraäänipesuuria, 30 kilowatin kaasulämmittimiä. Kaikki tosiaan nuo hitsauslaitteet, kaikki apukäynnistimet, työkaluvaunut. Nämä hiliputtin sarjat, mitä näytin tuossa, oli halavalla. Dieselpumput, aggregaatit, induktiokuumentimet. Ja oikeastaan niin kuin 2-3 verkkokaupan etusivua tulee olemaan näitä raivoisia tarjouksia, kaasuhitsaussarja. Senkin jytkäsin 30 euroa vekeä siitä, nämä työkalusarjat. Ja sinialtoinverterit nyt pamautin kanssa tosi hyvän tarjouksen. Mutta voisin näyttää kuitenkin tuosta sitten tämmöisen yksittäisen jutun, niin nämä Sioenin Metsurin tai Raivaajan sadetakit ja sadehousut poistohinnoin. 40 housut, 70 takki on halavalla. Tämä on semmoinen edullisempi sarjamalli noin niin kuin muutenkin. Sitten säkäpäivien kunniaksi Rekonin lapikonneista -2% nyt, jos tekee kaupan. Enempää ei niistä pysty. Ja niitähän on sitten tietty määrä mulla. Onko niitä 6 vai 7 yhteensä nyt myymätä enää? 6 kappaletta taitaa olla myymätä Rekonin koneita sitten. Niitä ei taida sitten sen koomi saa hakkaa tälle kauvelle, eikä ensi keväälle ainakin hyvin. Jos sanotaan, että tammikuussa alkaa tilaa, niin se päätaittaa tulla sitten touko-kesäkuussa. Eli sen takia kannattaa tilata nyt, niin nämä tulee suunnilleen marras-joulukuussa jotain semmoista haarukkaa nyt sitten nuo koneet. Mä testaan nyt, että toimiiko tämä. Mulla olisi ollut paljon muutakin asiaa ja sanomista ja hupattamista ja jotain varmaan puoli hauskaakin omasta mielestä, mutta nyt tästä tuli tämmöinen hyvin pitkälle niin kuin virallinen juttu, koska tämä kävi näin, mutta nämä säkäpäivät saadaan nyt sitten käyntiin. Ja tehdään tuossa sitten paremmalla ajalla toista, jos nämä kamppeet toipuu ja te toivutta ja taivutta tuonne kauppaan katselemaan, että en tule tilaamaan niin kuin yhtään kappaletta lisää sitten. Kun loppuu, niin sori, ne loppuu. Siellä on 1-10 kappaletta suurin piirtein kaikkia näitä. Ja moni on jo huomannut, tänä päivänä meillä kävi tosi hyvin tuossa kauppa, kun moni huomasi, että siellä on jotakin on tapahtumassa. Mutta sitten vasta iltapäivällä laitettiin tuo säkäpäiväpanneri tuonne, ja tuolla se on sitten puutukkuri ensimmäiset aidosti tappiolliset säkäpäivät. Näin kävi meille tänään.